Oletteko te miettinyt, että mikä se juttu on, että ihmiset puhuu paskaa 5G:stä ja kaataa niitä torneja? No, voisimme kuunnella, mitä iso 5G-aktivisti eli Slim Mill kertoo 5G:stä. Okei, tässä on meidän sotasuunnitelma. Elisa on meidän ykköskohde ekana, koska se on ainoa, joka mainostaa eniten tätä 5G:tä. Ainoa se, mikä on niiden 5G:n puolesta on se, että sanoo, että Wu sanoi, että siinä ei ole mitään vaaraa. Wun omistaja Tedros, se on entinen terroristi, se on superkorruptoitunut Kiinan sähkönyt ja samankokoisen johto, tähän ei voi luottaa. Ja nämä kaikki ottaa tältä korruptoituneet yritykseltä infoa, joten näin tiedä mistään mitään. Entä 5G:tä vastaan? Tätä voi käyttää biologisena aseena. Nyt on aika herätä ja taistella Elisaa vastaan. Joten mä en tiedä ihan tosta 5G-jutusta, mutta Slimmil vastaan Elisa kuulostaa hauskalta. Mutta sillä välin, kun minä kuuntelen Slim Millin kauniita ja hyviä oppeja, jotka kertovat todellakin totuuden 5G:stä. Elisan sätkynukke Nova-pelivideot usutti mun kimppuun vakoilija-ankkoja. Meille tuli täältä näin vieraita. Tervetuloa tänne vaan. Kuten videolta näkyy, nämä sorsat ovat selviä robotteja. I require spaghetti and meatballs. Laitoin Novalle viestiä ja pyysin häntä lopettamaan robottisorsilla vakoilun, mutta Nova ei sitä kuitenkaan tehnyt. Ja tuolla on se täsmälleen sama vakoilija sorsa eiliseltä. Nova pelivideot, painus nyt vittu helvettiin sieltä. Luuleksä, että toi muka näyttää aidolta Lokilta? Ei vitussa aito Lokki. Se on nyt semmonen vitu Novan vakoilijarobot. Painu vittu. Tällöin päätin, että olisi aika katsoa, mitä suuri tietäjä Arto Lauri on mieltä 5G:stä. No hemmetti, sehän kuulostaa ihan homolta. No. Just. Jos 5G-asema pistetään päälle, niin se räjäyttää aivot pellolla. Tämä on aika mielenkiintoinen systeemi, se on nimenomaan. Siis aivot paistuu. Tässä mulla on nyt esimerkiksi tämmöinen energiasäästölampu. Tämä on äärettömän mielenkiintoinen aihe, just nimenomaan tässä. Arvokas, mikä tämän teho on? 12 wattia. Juu, se räjäyttää päät paskaksi. Joten muistakaa lapset, jos teillä on joskus kysymys jostain, kuunnelkaa Slim Millia tai Arto Lauria. Heillä on vastaus. Elisa peliä DNA, odottakaa vaan, odottakaa kello 4 veli. Valitettavasti Slim Millin raidiin osallistui vain 4 ihmistä. Joten muistakaa, että Elisa yrittää tapattaa meidät kaikki 5G:llä ja lepakoilla, koska ne haluaa tapattaa meidät. Ja korona ei ole olemassa, vaan se on pelkästään 5G-nettiyhteys. Ja Arto Laurin kanava tilaten, ja mun myös.